Se ei osu käsi. No ei nyt kyllä. Hakki olisi tehnyt noista feikiflipi jo 16 kertaa putkeen. Ihme Woods. Shamir. Oikeastaan vittu pisin pitkä perjantai, mitä mä oon koskaan vittu elänyt. Täällä on ihan vitun kylmä ja toi Pelle ei saa tätä flippiä. Miksi tää on pitkä? No vittu Samin takia, kun se ei saa puskettua tätä vitun flippiä. Vittu klovni. Vittu! Oli vähän pommi.